Moskovassa ja Washingtonissa suurlähettiläänä toiminut Mikko Hautala on mies, joka piti yhteyttä Donald Trumpin Suomen NATO-prosessin aikana. Miten Yhdysvaltain tuleva presidentti, olipa hän sitten Harris tai Trump, vaikuttaa Suomeen? Siitä puhutaan nyt Mikko Hautalan kanssa. Ja puhutaan myös esimerkiksi siitä, että minkälainen vaara on sille, että maailmassa riehuu jo piankin suursota. Näistä aiheista nimittäin Mikko Hautala on kirjoittanut tänään ilmestyvässä kirjassaan Sotaa ja rauhaa Venäjästä ja Yhdysvalloista ja maailmanpolitiikasta ja Suomesta. Tervetuloa Mikko Hautala. Kiitos paljon. Aloitetaan hei Yhdysvaltain presidentin vaaleista, jotka ovat jo ovella. Donald Trump, Kamala Harris vastakkain, mitkä asiat vaikuttaa näihin vaaleihin tai mitkä asiat ratkaisevat vaalit? kyllä minusta tuntuu, että se pohjavoima on talous. Miten ihmiset kokevat sen oman taloutensa menee. Tämähän on perinteisesti Yhdysvaltain vaaleissa se pääkysymys. Ja näyttää siltä, että Donald Trumpilla on tuossa suhteessa hiukan etulyöntiasema. Toinen asia on maahanmuutto ja ennen kaikkea tuo etelärajan kontrolli. Ja siinäkin uskon, että Trump on kohtuullisen vahvoilla. Toisaalta on sitten esiintyy kysymyksiä ja keskustelua siitä, minkälaisia nämä ovat, mitä he tarkoittavat Yhdysvalloille on niin laimassa mitassa. siinä varmaan osa äänestäjistä vielä pohtii sitä. Tilannehan on äärimmäisen tiukka, ja mm. noista luvuista voi oikeastaan vielä vetää. No, tilanne on enemmän. tiukka, mutta se, mainitsit tässä talouden ja mainitsit tämän, tämän, maahanmuuton. Ja nämä molemmat aiheet ovat sellaisia aiheita, joita pidetään Donald Trumpille suotuisina. Eli suora kysymys, uskotko, että Donald Trump voittaa vaalit? Pidän sitä ihan mahdollisena. Todennäköisenä. Ja en sano todennäköisenä. Minusta kumpikin voi edelleen voittaa vaalit. On täysin mahdotonta antaa mitään pitävää ennustetta. Itse minä varaudun ihan kumpaa tahansa ja minusta Suomen kannattaa tehdä myöskin samalla tavalla. Mm. Tota, olet tavannut tosiaankin Donald Trumpin useamman kerran. Ensimmäisen kerran, kun hän kävi Suomessa, mutta sitten myös Suomen NATO-prosessin aikana, niin tuota, minkälainen mies hän on? No, kyllähän on. Aika omanlaisessa persona. Ja tietysti hänessä on minusta vähän niin kuin kahdet kasvot on tämä julkinen vaalitilaisuuksissa, media edessä esiintyvä henkilö. Aika raju demagogi, puhuu niin sanotusti hyvin vapaasti ja ehkä tavalla, joka aika monessa maassa ei olisi, ei olisi mitenkään edesauttaisi menestystä. Toista on sitten oman kokemuksen mukaan on vähän toisenlainen henkilö näissä suorissa kontakteissa ilman tätä julkisuutta. Hän on, hänen kanssaan voi käydä hyvinkin asiallista keskustelua, hän kyselee tarkasti ja häntä on aika helppo lähestyä. Eli minusta on vähän niin kuin, on kahdet kasvot, mutta epäilemättä se on sama henkilö. Mm. Ja kerran, että minusta kuvailit myös että hän ei ole tämmöinen suinkaan, että minkälainen kuva hänestä on annettu, että hän saa kaiken tietonsa jostain Fox News-kanavalta, kaapelikanavalta, vaan, vaan sitten niin kuin lukee kyllä lehtiä kattavasti myöskin vastapuolen lehtiä. Kyllä mulla ää, lähteet, joihin ehdottomasti uskon, niin kyllä se tarina myöskin sieltä on hyvin yhdenmukainen. Eli kyllä hänellä muitakin lähteitä on ja totta kai hänellä, niin kuin mäkin huomasin näissä keskusteluissa, niin kyllä häntä ihan oikeita kysymyksiä tuli, jotka perustuu ihan selkeäseen harkintaan. En mm -hmm. toki halua antaa mitään niin kuin, tällaista lausuntoa, että mikä hänen mikä hänen tietotason tai muuta tällainen on, mutta kyllä minusta on ihan selvää, että, että semmoinen äärikuva, mikä ehkä jonkun mielessä hänestä on jonkunlaisena ää, täysin tietämättömänä mielipuolella, niin, niin se on kyllä aika moni karikatyyri. Mm. Tota, mutta hän, hänen kanssaan voi tehdä myös virheitä ja tämmöisen virheen teki Saksan entinen liittokansleri Angela Men Merkel. Mitä hän teki väärin? No, mun käsityksen mukaan se ongelma oli ollut aika lailla se, että hän ikään kuin katsoi alaspäin ja piti itseään jotenkin älyllisesti korkeammalla tasolla olevana. Ja niin kuin inhimillisissä suhteissa usein on, niin tämmöinen ylenkatsehan, se paljastuu aika helposti. Ja kyllä Trumpin lähipiiri aika vankasti korosti sitä, että hän on helppo lähestyä, mutta jos hän aistii hyväksi tai toisaalta tämmöisen ylenkatseen, niin sitten se asenne muuttuu kyllä hyvin, hyvin jyrkäksi. Hmm. Tosiaan pidit yhteyttä Donald Trumpiin tuon Suomen NATO-prosessin aikana, niin kerro siitä, minkälainen tilanne se oli ja miksi, miksi olit hänen yhteydessä? No, meille tuli semmoinen oikeastaan varoitus hänen lähipiiristä, jossa korostettiin sitä, että hän saattaa kääntyä Suomen NATO-jäsenyyshanketta vastaan. Ja tietysti mun arvio oli siinä tilanteessa se, että jos hän olisi sen tehnyt, niin sillä olisi ollut kyllä haitallista vaikutusta. Se olisi voinut vaikuttaa tuohon senaatin äänestystulokseen. Ja ehkä mikä vielä pahempi, se olisi saattanut johtaa siihen, että Suomen jäsenyydestä olisi tullut jonkinlainen sisäpoliittinen kiistakapula, johon oltaisiin pahimmillaan ripustettu sitten muitakin kysymyksiä. Joten oli kyllä tietysti hyvin iso intressi välttää sellainen tilanne. Ja, ja reseptiksi tuli sitten se, että hänen kannattaa olla suora yhteydessä. Tätä myös suosteltiin. Ja tämän Kanavan kautta saatiin myöskin läheiset yhteystiedot, joita kautta sitten pystyttiin yhteys luomaan, ja, ja päätettiin se lopulta, presidentti luvan antoi yrittää se yhteys, ja niin, niin se päästiin, päästiin sitten avaamaan. Mutta tavoite oli perustella hänelle Suomen nato hakemusta ja antaa niin ne syyt, ja myöskin perustella, miksi Suomi on hyvä jäsenmaa, ja se on myöskin etujen mukaista. Mm. Tämä oli se tavoite. Ja tietysti se syy, miksi nimenomaan Trumpia tavoiteltiin, oli se, että kyllähän hän oli realisesti sen opposition johtaja. Mm. Ja opposition kanssa yhteydenpito kuului ihan normaaliin diplomatian päiväjärjestykseen, ei sinä, mutta, sinänsä ole poikkeuksellista. Mutta te joudutte kuitenkin miettimään ja harkitsemaan, että mikä on tavallaan strategisesti järkevin vaihtoehto ja miten esimerkiksi Joe Biden suhtautuu siihen? No Sitä jouduttiin toki miettimään ja, ja, ja pohtimaan, että mitä se tarkoittaa sitten istuvan presidentin kannalta. Toisaalta johtopäätös oli mulla se, että se, että Trump tuon meidän jäsenyyden ja, ja myöskin Ruotsin hyväksyy, niin se myöskin edesauttaa hallintoa, jonka tavoitteeseen tietenkin oli. Eli eihän tässä mitään niin kuin yritetty jotain aivan toisenlaista linjaa ajaa. Toinen tietysti iso kysymys meillä oli, oli sitten se, että jos tämä yhteys otetaan ja keskustelu käydään, niin, niin eihän voitu etukäteen tietää, miten se menee. Mm -hmm. Ja tietysti joutuu huolehtimaan hiukan siitä, että jos tässä ikään kuin vain ärsyttää häntä ja, ja luo tilanteen, jossa tämä ehkä hyvä tavoite kääntyy itseään vastaan, niin näitä ei joutu toki miettimään, mutta lopputulos oli kuitenkin se, että ää, riski päätettiin ottaa ja, ja ainakin minusta lopputuloksen perusteella se. Kannatti ottaa. Eikö hän suhtautunut aika suopeasti Suomeen ja ajatteli, että Suomi ei ole mikään tavallaan, että me maksetaan, maks maksetaan sitten ja hoidetaan velvollisuutemme? Kyllähän oli aika selkeä kuva Suomesta maana, joka ottaa puolustuksen vakavasti. Ja mun arvio on kyllä se, että jos näin ei olisi ollut, jos meidän puolustuspolitiikka ja puolustuskyvyn tilanne olisi ollut jotenkin huonompi kuin se oli, niin, niin tämä olisi ollut hyvin vaikea keskustelu. Mm. Ja jos me emme olisi olleet siellä kahden prosentin paremmalla puolella, niin, niin musta tuntuu, että tilanne olisi voinut olla hyvinkin toinen. Mm. Eli kyllä meillä oli aika vahvat perusteet ja hänellä oli myöskin aika va vahva ennakko ku kuva Suomesta, joka meni kyllä selkeästi sinne positiivisen puolelle. Eli siinä mielessä se tilanne oli hyvä, mutta kyllä se kannatti varmistaa ja, ja, ja vahvistaa sitä jälkeen. Ja myöskin otin yhteyttä häneen selkein, kun tuo nato oli jo käytännössä ihan ovella muutaman päivän päässä. Ja halusin näin vaan vahvistaa ja ylläpitää sitä, että, että me kuitenkin noteeramme hänet ja halutaan hänen kanssaan käydä keskustelua. Mun oma johtopäätös sinänsä on se, että ehkä argumentteja tärkeämpää noissa yhteydenotoissa oli se, että se yhteys ylipäätään otettiin. Että hänet noterattiin sillä tavalla ja, ja, se varmaan jossain määrin painoi siinä hänen, hänen suhtautumisessaan. Vierailit myös äh, Washingtonissa presidentti Niinistön kanssa maaliskuussa 2022, niin kerro siitä matkasta, tapasitte siellä Bidenin. No tuo matkahan äh, päätettiin Suomessa oikeastaan ihan muutama päivä tuon sodan aluin, mm -hmm. Venäjän hyökkäyssodan aluin jälkeen ja siinä tietysti pohjustettiin, mun tulkinto oli se, että me haluttiin pohjustaa näitä tulevia ratkaisuja ja avata se keskusteluyhteys yhdysvaltain johdon kanssa kyllä siinä aika selkeästi näyttäytyy, että tietysti Suomeen suhtautuminen oli myönteinen. Ja kyllähän se todettiin virallisestikin, että Naton jäsenyysovi on auki. Mutta kyllä Yhdysvallat oli siinä vaiheessa myöskin korosti varovaisuutta ja tällaista askeletti hyvin tarkkaa harkintaa. Ja mä olen itse kyllä tulkinut sen niin, että sen tietyn varovaisuuden perusteena oli toki se, että siinä vaiheessa vielä oltiin hyvin huolissaan siitä, että Ukrainan puolustus ei pidä. Eli Venäjä pääsee eteenpäin ja saa tavoitteensa läpi, läpi. Ja toisaalta Yhdysvallo oli myöskin suuri huoli siitä, että mitä Kiina samaan aikaan tekee. Että ryhtyykö se avoimesti tukemaan Venäjää. Ja, ja, että heillä oli aika monia muitakin huolia. Ja Suomi ja Ruotsi oli kysymyksenä vain yksi niistä. Mm -hmm. Että kyllä Yhdysvalloillakaan ei heillä mitään sellaista kristallipalloa ollut. Ja aika moni epävarmuus kyllä silloin vallitsi. Mm. Mutta siitä tämä keskustelu käynnistyi ja ja kuten sanoin, niin semmoinen varovaisuus askel askeleelta ää, lähestymistapa siinä, siinä kyllä korostuu. Teet tietysti läheistä yhteistyötä presidentti Sauli Niinisön kanssa tuolloin ja tunnet hänen, hänet myös erittäin hyvin hänen toimintatapansa, niin miten hän edisti tätä Suomen NATO-jäsenyyttä, mikä hänen rooli oli tietysti, tietysti, iso? No tietysti mä en ehkä halua hänen ajatuksia ryhtyä tässä tulkitsemaan, että se on hänen oma tehtävänsä. Mun oma tulkinta kuten tuossa sanoin, oli se, että oli tarve avata Yhdysvaltain kanssa keskustelu siitä, että miten tähän tilanteeseen reagoidaan ja miten Suomen turvallisuuspolitiikan ratkaisut ikään kuin voidaan hoitaa sellaisella tavalla, joka on joka on maksimoisen turvallisuuden. Huolenahan epäilemättä meidän puolella oli myöskin se, että jos Naton haetaan, niin miten se aika, jolloin emme ole vielä jäsen, mutta olemme sen jäsenyyshalukkuutemme ilmaisseet, niin miten siinä aikana turvallisuus hoidetaan, miten se varmistetaan. Siellä oli aika monta isoa kysymystä ilmassa, joita, joista tietysti oli syytä keskustella. Ja jos katsoo sen tapaamisen virallista lopputulosta, eli tätä yhteistä pressitiedotetta, jonka Valkoinen talo antoi, niin kyllähän siinä luotiin tämmöinen prosessi. Ja Yhdysvallat kyllä oikeastaan antoi semmoisen, voisi sanoa näin, että meni niin pitkälle, kun se oli siinä tilanteessa mahdollista, ja viesti sen, että he alkaa yhdessä Suomen kanssa tätä tilannetta nyt pohtia. Nyt tietysti kaikki pohtii Suomessa sitä, että mikä on sitten Naton rooli, jos Donald Trump voittaa Yhdysvaltain presidentin vaalit. Hän on suhtautunut Natoon kriittisesti ja, ja siellä jo ja, ja pelätään, että onko hän jotenkin vetäytymässä Natosta tai, tai passivoimassa Naton roolia. Niin mitä sinä ajattelet? No kyllä mä itse näen sen enemmänkin niin, että hän, hän katsoo niin kuin Natoa ei ehkä sinänsä negatiivisesti, se on niin kuin järjestönä jotenkin väärä tai turha, mutta hän kyllä selkeästi on katsonut, että Yhdysvaltoja on hänen mielestään hyväksi käytetty siinä ratkaisussa. Eli suomeksi sanottuna muut ovat maksaneet paljon vähemmän ja ikään kuin hyötyneet Yhdysvaltain turvatakeista. Yhdysvalto on maksanut suhteessa paljon enemmän ja hän haluaa tämmöisen, tämmöisen niin kuin epätasapainon korjata. Ja kyllä mä pidän aika selvänä sitä, että jos hän tulee valituksi, niin hän tulee kyllä hyvin voimakkaasti – Voisi sanoa jopa painostamaan Euroopan maita ja varsinkin niitä maita, jotka eivät tuota kahden prosentin tai jopa ylempää tavoitetta täytä. Eli kyllä häneltä tulee aika kovia, kovia viestejä ja otteita siinä suhteessa. Ja ne saattaa lähentyä jopa tietynlaista uhkavaatimuksen tyyppistä viestiä. Eli se viesti tulee olemaan, olemaan musta aika selkeä. Mm. Mutta sitten se, että äh, haluaako hän jotenkin NATO romuttaa, niin mä pidän sitä kyllä aika. Aika epätodennäköisenä johtuen siitä, että jos näin tapahtuisi, kyllä se heikentäisi Yhdysvaltojen omaa turvallisuutta ja se heikentäisi myöskin heidän koko liittolaispolitiikan uskottavuutta, ei vain Euroopassa, vaan myöskin Aasiassa. Mm -hmm. Eli kyllä siinä on aika isot pidäkkeet niin pitkälle siinä mennä. Eli uskot, että, että Trump, Trumpissakin, Trump Trumpin johtaessakin Yhdysvallat pysyisi Natos, Natossa ja NATO pysyisi edelleen vahvana? Mä, mä uskon, että hän tavoittelee niin sanotusti parempaa diiliä sellaisena kuin hän sen tulkitsee NATO-järjestelmästä. Ja hän tulee vaatimaan enemmän Euroopan niin kuin maiden panostuksia. Mm. Mutta en usko, että hän haluaa koko järjestön ja puolustusliiton romuttaa. Monet kriitikot näkevät Trumpin, Trumpin valinnan uhkana jopa koko Yhdysvaltain demokratialle. Niin mitä sinä ajattelet siitä? No, kyllä, on rakennettu niin sanotusti aika hitaasti muuttuvaksi järjestelmäksi. Jos katsoo heidän ihan jo perustuslakia, niin sen koko filosofiahan on se, että luodaan sellainen malli, joka estää nopeat ja syvät muutokset siinä järjestelmässä. Ja eihän tuota lakia, perustuslain ydintä ole muutettu yli 235 vuoteen. Eli kyllä siellä on aika isoja jarruja ja tällaisia, voi sanoa, esteitä sille, että tämmöinen kertakaikkinen muutos tapahtuu. Mm. Eli mä en usko siihen, että Trump pystyy Yhdysvaltain niin kuin poliittisen järjestelmän fundamentteja kääntämään. Ja, ja jos katsoo niitä vähän tarkemmin ja erittelee niitä syitä, niin ihan yksi asia on sekin, että tämä vaali on hyvin tiukka. Kumpikaan puolue ja kumpikaan ehdokas ei tule saamaan mitään maavyöryvoittoa, jota voisi käyttää jonkunlaisena ison muutoksen niin kuin mandaattina. Ja täytyy myöskin muistaa, että kongressivaalien tulos on auki ja sitten heillä on myöskin osavaltiot, joilla on hyvin laaja toimivalta. Eli kyllä se on aika paljon sellaista jarrua ja niin sanotusti hiekkaa, mm. johon tällaiset muutosyritykset voisivat ikään kuin sitten törmätä. Ja poliittiset voimasuhteet on niin tasaiset, mm. että sieltä on hyvin vaikea löytää enemmistöä, jolla voitaisiin isoja muutoksia tehdä. No entäpä sellaisessa tilanteessa, että nämä vaalit kääntyisikin niukasti äh, Kamala Harrison eduksi? Trumphan on aikaisemmin kyseenalaistanut vaalituloksen. Joo, tämä on yksi tämmöinen riskikehitys ja sen takia täytyy olla aika varovainen arvioida sitä vaalin tulosta ennen kuin äänet on annettu, ennen kuin ne on laskettu, ennen kuin ikään kuin on näkö, näköala siihen, että, että, miten tämä prosessi lopulta menee. Tuo viimeinen vaalihan oli aika tiukka silloin neljä vuotta sitten ja johti tällaiseen tietynasteiseen kriisiin, jopa aika uhkaavaan tilanteeseen silloin Capitolilla tammikuussa -hmm. 2021. Mun oma mielipeli on oikeastaan se, että uhkakuvat, pahimman tuhat liittyy tilanteeseen, jossa tapahtuisi oman kumman ehdokkaan murha. Tai sitten poliittisesti motivoitu laaja joukkomurha, joka sitten saattaisi, saattaisi johtaa jonkinasteisiin levottomuuksiin levottomuksiin ainakin paikallisesti. Että tällaisia niin uhkakuvia ja skenaarioita on tietysti helppo mm. pohtia ja löytää. Mutta toisaalta täytyy muistaa se, että se on kuitenkin demokratia, se on oikeusvaltio, siellä on kuitenkin järjestelmät olemassa ja he tuosta viimeisimmästäkin tilanteesta lopulta selvisivät itse ihan samana iltana. Eli mä en kuitenkaan lähtisi siitä, että nämä on kauhean todennäköisiä nämä tilanteet, mutta jonkunlaisia tämmöisiä voi sanoa ja tiellä tai hankalia tilanteita voi toki tulla vastaan. No kumpi noista ehdokkaista olisi parempi presidenttinä Suomen kannalta? Äh, mun mielestä molempien kanssa me pärjätään. Molemmilla on minusta ihan hyvä kuva Suomesta. on diplomaattinen vastaus. Se on, no se ei ole pelkästään diplomaattinen, se on myöskin ihan mun aito todellinen mielipide. Okay. Ja se lähtee siitä, että Häris näkee Suomen osana pohjoismaista ryhmää, blokkia. Ja jos on aika moni asia sellaisella tolalla, mitä he oikeastaan haluaisivat, että mihin suuntaan Yhdysvaltoihin itsekin pitäisi liikkua. Toisaalta Taas sitten Trumpin puolella nähdään, muusta Suomi vahvana puolustuksen maana. Meillä on tiettyjä teknologiakyvykkyyksiä. Meillä on sellaisia asioita, jotka, jotka heitä myöskin kiinnostavat. Mm. Eli molemmilla on niin kuin vähän eri syynsä kannattaa ja hakea yhteistyötä Suomen kanssa. Ja täytyy myöskin muistaa niin Trumpin kuin tietysti Bidenin hallinnon kanssa, jonka osa myöskin Harris oli, niin molempien kanssahan suhteet ovat edenneet molempien presenttikausilla. Eli jotenkin olettama siitä, että ne väistämättä kärsisivät kauheasti jommankumman voittaessa, niin musta ei oikein pidä, en oikein kestä tarkastelua näiden, ää, näiden viimeisten kahden nelivuotiskauden aikana. Et kyllä mä uskon, että molempien kanssa pärjätään. Se, että mitä eroja heillä sitten on, niin musta yksi ehkä tärkeä havainto on se, että heillä on itse asiassa aika monta politiikkalohkoa, jossa he ovat samaa mieltä tai jossa se ero on lähinnä tyyliero. Samaa mieltä he on hyvin pitkälle Kiinasta. Kauppapolitiikassa heillä on tyyliero, mutta ei kauheasti substanssieroa. Mm. Eli on aika monia asioita, joissa he itse asiassa tästä hyvin rajusta retoriikasta ja äh, voisi sanoa demagogiasta huolimatta ovat aika samansuuntaisia. Tai ainakaan se ero ei ole niin kauhean fundamentaalinen niin en mä näe, että kummankaan valinnalla on sellaisia useimmissa asioissa niin syvällisiä tai nopeita vaikutuksia, että jollain tavalla uhkaisivat meidän ja suhdetta. Seurasit tietysti myös Venäjän kehitystä pitkään ollessasi suurlähettiläädä tuolla Moskovassa, ja pohdit kirjassa myös sitä, että minkä takia Venäjän uhkaa ei huomattu aikaisemmin, ja minkä takia Suomi ei liittynyt NATOon aikaisemmin. Niin mistä se johtuu? Oli tietysti, tässä oli taustalla Putinin kuuluisa hyvinkin aggressiivinen puhe tuolla Münchenissä 2007. Venäjä hyökkäsi vuotta myöhemmin Georgiaan ja sitten tietysti 2014 Kremin valtaus. Kaikki nämä, mutta hälytyskelut ei soinut. No kyllä ne itse asiassa soi, mutta kyllä se myös, kun tuota Suomen politiikkaa ja oikeastaan koko länsimaiden politiikkaa ikään kuin katsoo vähän pidemmältä aikata, aikaväliltä niin kuin tuossa kirjassa yritän tehdä, niin kyllä se mun mielestä koko läntisen maiden semmoinen valtavirta oli aika pitkälle sitä, että Venäjää yritettiin aika sinnikkäästi ikään kuin sitoa siihen läntiseen talouden ja politiikan yhteistyöhön. Hyvin pitkään vielä senkin jälkeen, kun alkoi näkyä aika vahvoja merkkejä siitä, että tämä ei tule onnistumaan. Ja jos katsoo Yhdysvaltain politiikkaa, niin se on minusta hyvin pitkäjänteisesti kylmän sodan jälkeen ollut sitä, että Venäjä yritetään melkein niin kuin, vähän voi sanoa kärjestään hinnalla millä hyvänsä ikään kuin saada, saada mukaan tällaiseen mm. järjestykseen. tietenkin oltiin pitällä. liian optimistisia, liian pitkään. Oltiin aika, aika optimistisia ja, ja voi sanoa näin, että, että, kyllä siinä Yhdysvallat ja myöskin isot teumaat hyvin pitkälle näin jatkoivat. Ja tuossa kirjassa myöskin huomioon sen, että kannattaa muistaa, että Bidenin hallinto vielä heinäkuun lopussa 21, vaan alle reilu puoli vuotta ennen sodan alkua poisti, muun muassa nosti kaksi putkeen pakotteet mm. ja halusivat niin kuin tälläkin tavalla tulla Venäjää vastaan. Eli aika pitkään tämä jatku. Se, että miksi tämä on niin vaikea ennustaa, niin epäilemättä liittyy musta siihen, että on aika vaikea tunnistaa sellaisia motiveja ja niin rajoja ideoita kuin Venäjällä Sitten lopulta näytti olevan. Toisaalta uskottiin aika pitkään tämmöiseen keskinäisriippuvuuden vaikutukseen. Ja oli myöskin se ajatus, ainakin minusta aika pitkään oli se ajatus, että sitä vahinkoa, ei enää oikeastaan ollut kauheasti optimismia, mutta oli ajatus siitä, että tärkeää on yrittää jotenkin pitää tilanne ja vahingot rajoitettuna, ettei pääse mitään vielä pahempaa tapahtumaan. Tässä oli monenlaisia ikään kuin motiiveja ja pyrkimyksiä, minkä takia Venäjän kanssa mm -hmm. pyrittiin näin toimimaan. Ei ollut mitään yhtä yhtä ainoata ideaa, mutta lopputulos on kuitenkin se, että, ää, ja täytyy muistaa se, että Putin kuitenkin myöskin muuttui näiden vuosien aikana. Eli mä itse suhtaudun kyllä aika kriittisesti semmoiseen ajatteluun, ikään kuin kaikki tämä olisi voitu ihan varmuudella lukea jo silloin yli 20 vuotta sitten. Niin Putin jotenkin radikalisoitu. No kyllähänkin meni paljon syvemmälle eri suuntaan kuin mitä hän ihan alkuvaiheessaan oli. Et, et se on minusta vähän semmoista determinismia ajatella, että kaikki oli ikään kuin määrätty jo silloin, että kyllähän tämä sodan alku, ei hänellä ollut mitään pakkoa eikä myöskään yhteiskunnallista tilausta ikään kuin päättää sodan alusta mutta hän päätti mm. sen silti, että kyllä tämä oli niin kuin osoittaa yksilön merkitystä historian kulussa ja kyllä tämä niin kuin, hyvin pitkälle Putinin vastuulle ja oman päätöksenteon ikään kuin kontolle jää. Mm. Mutta tuossa kun sanoit, että itse asiassa kyllä ne kellot soivat, niin kuvat tosiaan kirjassa näistä, näitä upseereita, jotka sitten eivät nyt nimellään, mutta spekuloivat siellä kulisseissa juurikin näitä skenaarioita, että mitä tässä nyt voi tapahtua. Ja yksi tämmöinen niin kuin realistisen väkivaltaskenaario oli siinä vaiheessa se, että Venäjä yrittäisi vallata pienen kaistaleen Suomea. Mikä olisi sitten luonut semmoisen nato -jarrun? että me, meillä olisi ollut niinku vaikea päästä päästä tuota NATOon, koska ollaan jo osa konfliktia. Joo, Venäjän yksi tämmöinen pelikirjan osa oli se, että he avaa konfliktin, joka tavallaan estää, pysäyttää sen maan integraation. Ja niin kuin nähdään näistä entisen neuvostoliiton alueen jäätyneistä konflikteista, niin nämä voivat olla vuosikymmenien kestoisia. Mm. Ja ei vielä ole silloin mitään kiirettä ikään kuin ratkaista niitä, vaan, vaan se avoin konflikti on keino ylläpitää jotain tiettyä tilannetta ja he voivat ihan hyvin niin laittaa munakelloa vuosikymmeniä ja katsoa, että milloin tulee ehkä hyvä tilaisuus sitten ratkaista asia jotenkin pysyvämmin. Mm. Eli kyllähän tämä niin kuin, siitä voi tietysti käydä loputonta keskustelua, miten todennäköinen tämmöinen skenaario Suomen suhteen oli. Mutta jos katsottiin Georgiaa, jos katsottiin Ukrainaa vuonna 14 ja sitä eteenpäin, niin eihän sitä voinut niin kuin kokonaan kiistää tai jotenkin unohtaa, etteikö tämä olisi voinut olla mahdollista. Oliko jossain vaiheessa, oliko lähellä? Tai oliko Venäjällä jo tämmöisiä suunnitelmia? Mä en usko, että, mä en osaa sanoa, oliko heillä suunnitelmia, mutta kyllähän se selvää on, että kun tuo suursota alkoi tai isompi hyökkäys Ukrainaan 22, niin kyllähän Venäjän asevoimat jäivät kiinni sinne. Et Venäjälläkin on aina se tilanne, että heidän resurssinsa ovat rajalliset. Mm -hmm eivät he voivat voi tehdä kaikkea kaikkialla yhtä aikaa, vaan he joutuvat valikoimaan. Ja jos katsotaan historiallisesti, niin kyllähän nämä meidän ikään kuin länsisiirtymät ja itse, niin itsenäistyminenkin, niin ne liittyy tilanteeseen, jossa Venäjän johto on kiinni joko sisäisessä kaauksessa, niin kuin he olivat vallankumouksen aikaan, tai sitten heidän asevoimansa on kiinni jossain muualla, niin kuin nyt olivat. Eli kyllä heilläkin he joutuu valikoimaan, ja tämä tilanne mun mielestä oli – oli sellainen, että se mahdollisti ja edesauttoi sitä Suomen jäsenyyttä. Se, että mitä Venäjä olisi reagoinut, jos heidän kätensä olisivat olleet vapaat, eli ei olisi ollut mitään sotaa missään, heidän asevoimat olisivat olleet täysin käyttövalmiita ilman muita, muita niin kuin murheita, niin, niin se on se kysymys, mikä tietysti olisi ainakin nostanut riskiä. Mm. Nythän Venäjä pitää Suomea epäystävällisenä maana. Ö, yhtenä, yhtenä näistä ja Venäjä on käyttänyt hyvin kovaa retoriikkaa uhkailu ydin, ydinaseilla länttä. valiokunnan puheenjohtaja Kimmo Kiljunen sanoi ö, tällä viikolla, että Suomi on potentiaalisesti kohde ö, ydinaseen ensi iskulle. Niin mitä sinä ajattelit tästä? No, ydinaseet on semmoinen asia, että se on oikeastaan näiden ydinaste suurvaltojen, joita nyt molemmat Yhdysvallat ja Venäjä on, niin se on heille politiikan vähän niin kuin sellainen jatki, johon meillä ei yhdessä valtiolla ei kauhean hyvää näköalaa ole. Mm. Mutta onko Suomi potentiaalisesti kohde ydinaseen ensi iskulle No kyllä mä pidän sitä hyvin vähän todennäköisenä, että meillä olisi tällainen, tällainen riski. Et ole kanssa nyt tässä samaa mieltä? No, Tämä lausuntohan herätti aika ison kohun. Joo, no minusta niin kuin ydinaseen käytön riskillä sillä tämmöinen, niin kuin, ää, sitä voidaan loputtomiin tehdä erilaisia skenaarioita ja pelata sitä näin, mutta niin kuin sanottu, niin kyllä ydinaseen käyttö näillä suurvalloilla liittyy aina tämmöiseen suurpoliittiseen tilanteeseen ja se on, se on todella pitkällä siinä konfliktin eskalaatioasteikossa. Mm -hmm. Ajatus siitä, että se ikään kuin tapahtuu, siis että tuollaista asiaa voi arvioida, niin täytyy olla aika monia tämmöisiä kontekstuaalisia elementtejä niin kuin paikallaan, jotta, jotta voidaan niin kuin sellaisia päätelmiä tehdä. Että tuossa täytyy, niin kuin, sitä ei voi minusta niin kuin muutamalla lauseella ikään kuin päätellä, että onko se totta vai ei totta, vaan, vaan se riippuu niin täysin siitä kontekstista, mihin se asettaa. Mm. Tuota, äh, tässä puhutaan myös mahdollisesta uhkaavasta suursodasta ja juurikin Yhdysvaltojen ja Kiinan välillä. Että tietysti kun, kun tavallaan Kiina vahvistaa suurvalta-asemiaan, niin mihin tämä johtuu, johtuu tämän, johtaa tämä tavallaan maailman kaksi napaistuminen, niin kuinka todennäköisenä pidät tämmöistä suursodan vaaraa? No kyllä me ollaan siinä tilanteessa, että kansainvälisessä järjestelmässä ei kauheasti ole tällaisia pidäkkeitä, ja yhteistyöraiteita, jotka jollain tavalla vakauttaisivat tätä kilpailua. Valtakilpailua, sehän tässä se tavallaan dynamiikka ja moottori on. Mm. Voimatasapainon muutos, Kiinan nousu ja myöskin aika monen valtion havainto siitä, että lännen ja Yhdysvaltain ylivoimaa voi haastaa ilman, että sillä on niin sanotusti kohtalokkaita seurauksia. Ja se on se niin kuin, ikään kuin ajuri tässä tilanteessa. Ja meillä on tosiaan aika vähän pidäkkeitä tässä järjestelmässä tällä hetkellä, jotka jollain tavalla pysäyttäisi sitä, sitä riskiä. Ja tämä kilpailu saattaa johtaa, ja nythän se on johtanut näihin, voi sanoa, pienemmän mittakaavan sotiin, jollainen Ukrainakin noin globaalissa mittakaavassa kuitenkin on. Se on mm. merkittävä, sillä on globaaleja vaikutuksia, mutta se ei ole vielä globaali suursota. Sitä ei, se ei tapahdu joka paikassa, tai usealla yhtä aikaa. Minusta, jos arvioidaan sitä riskiä, niin meillä on ehkä muutama semmoinen, jarruttava tekijä. Yksi on juuri ydinaseet, koska kyllä suurvallat joutuu hyvin tarkkaan etukäteen laskemaan erilaisien konfliktien niin kuin kulkuja, että missä, voivatko ne johtaa ja missä kohtaa siihen, että ydinaseen käytön riski muuttuu todelliseksi. Mm. Ja Tähän ei kyllä kukaan suurvalta halua mennä, joten se on yksi tekijä. Toinen tekijä on se, että minusta kuitenkin tuntuu, että Suurvaloilla on parempi käsitys myöskin siitä, että tällaiseen konfliktiin ei pidä ainakaan niin kuin tietyllä tavalla epähuomiosta tai jonkinlaisella väärällä dynamiikalla laajautua, kuten saattoi käydä ensimmäisessä maailmansodassa. Eli kyllä, kyllä tämmöinen tietoisuus siitä, että on tärkeää käydä vuoropuhelua ja täytyy pitää kanavat auki, niin se on kuitenkin parempi. Se, että riittääkö nämä estämään tämmöisen sodan laajentumisen suursodaksi, jota mä siis tulkitsen, että se on sota, jota käydään useammalla rintamalla ympäri maailmaa, ja siinä on suurvallat jo sitten suoraan puoli ja toisin mm -hmm. osallisina, niin se on se, on se niin suursuudun määritelmä mulle. Että kyllä riskit on isommat kuin kertaakaan vuosikymmeniin, mutta minusta on aivan mahdotonta antaa sille jotain lukumäärää todennäköisyyttä, ja enkä mä missään nimessä ennusta, että se on jotenkin vääjämätöntä, että kyllä siihen voidaan vaikuttaa edelleenkin. Mutta mun mielestä ei pidä ajatuksellisesti etukäteen ikään kuin sulkea tai pitää sitä täysin mahdottomana. Mm. Mutta pidät kuitenkin, kirjoitit kirjassasi, että pidät suursotaa todennäköisempänä kuin rauhaa. Pidän sitä todennäköisempänä kuin rauhaa, mutta siinäkin on taas tiettyjä edellytyksiä, jos ei löydetä keinoja jollain tavalla hallita tätä. Mm. Kyllä mä sillä tavalla aika synkkä olen, että kun tässä isossa järjestelmässä meillä ei ole nyt niitä, kauheasti niitä pidäkkeitä. Ja sen sijaan, jos katsoo sitä yhdysvaltalaisten niin silmiä ja heidän kulmasta, johon mä nyt tietysti viime vuosina on aika syvästi perehtynyt, niin kyllä he aika lailla kokee sen niin, että nyt tätä haastetta tulee joka puolelta. Ja ei oikeastaan näytä olevan mitään helppoa keinoa ikään kuin hallita niitä tilanteita. Ja tämä saattaa johtaa lopulta siihen, että, että joku näistä sodista Lähtee hmm. laajenemaan. Miten se, tota, se suursota sitten, miten se taisteltaisiin ja mihin se johtaisi? Muutako tuntia sulla on aikaa? <tum> Tiiviisti tähän loppuun nyt. Tuut sitten mulle, mulle uudelleen. Suursota, hmm. äh, musta tuntuu, että jos me katsotaan, missä, missä nämä niin, kun, äh, niin sanotusti sodan näyttämät olisivat, niin, niin tietenkin lähi on jo sitä Ukraina on jo sitä. Ää, ja sitten tietysti se iso kysymys on, että mitä tuolla Aasiassa tapahtuu. Onko se Taivan on juurikin se? No kyllä taivan, ky, Yhdysvaltain arvioissa Taivan on, on se polttopiste, mutta se ei ole ainoa, mm -hmm. Ää, vaan niitä on myöskin muualla. On Filippiinit, Japanin saaret. Et näitä tämmöisiä kiistoja on alueella monia muitakin. Kyllä niitä niin kuin... Tavallaan syttymispisteitä on valitettavasti useampi kuin, kuin vain yksi, mutta kyllä tämä niin kun, ää, iso muutos on myöskin tässä suhteessa se Kiina ja Venäjän tiivistynyt yhteys ja se tarkoittaa myöskin mun nähdäkseni, Euroopan kannalta aika lailla sitä, että sitä täytyy aika tarkkaan seurata, miten Kiina ja Venäjän yhteistyö etenee tästä eteenpäin, koska jos Aasiassa jotain tapahtuu, niin kyllä sillä on tässä tilanteessa myöskin Todennäköisesti aika suoria heijastusvaikutuksia Eurooppaan, mm. koska sehän tarkoittaa silloin sitä, että Yhdysvaltain voimavaroista aika merkittävä osa joka tapauksessa sitoutuu Aasian liittolaisten tukemiseen. Ja tämä on ehkä mun yksi tavoite tällä kirjalla, myöskin muistuttaa suomalaisia siitä, että Yhdysvallat on globaali suurvalta. Se ei katso vain Eurooppaa. Eurooppa on hyvin keskeinen liittolainen, eikä mulla ole mitään epäilystä siitä, etteikö näin olisi myöskin jatkossa, mutta se ei ole ainut. Mm. Ja myöskin Yhdysvalloilla on resurssien osalta rajoitteita. Kellään ei ole täysiä resursseja kaikkien maailman tilanteiden hoitoon. Ja tästä tulee myöskin se, että Euroopan riippumatta täysin siitä, kumpi valita Yhdysvaltain presidentiksi, on pakko panostaa enemmän puolustuksia. Tämä tulee olemaan kuitenkin hankalaa, koska Euroopan sisällä se näkemys siitä, että miten vaarallinen tämä tilanne on, niin meillä on aika isoja eroja siinä. Mm. Suomalaiset on aika helppo vakuuttaa siitä, että meidän täytyy ottaa tämä vakavasti, mutta on aika monia maita, joilla tämä tilanne on aika toisenlainen. Mikko Hautala, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos. Ja kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina. Ja silloin puhutaan Yhdysvaltain presidentin vaaleista. Moikka!